Speler van Ajax. Hier lag hij, tweede helft. Moemela. De helft is 25 seconden onderweg. Fraaie aanval van de Finnen. Voorzet van Hier lag hij. Daar staat Liedmanen. Wat doet Liedmanen? Prachtig doelpunt van Daud Ajaxiet. In zijn 95ste interland maakt hij zijn 25ste goal voor Finland. En wat voor een prachtig jubileum doelpunt van Jari Liedmanen. Nog wat gebrek aan concentratie zo. Johansson pääsee yksi pallokassa aivan kohti maalivahtia ja Bubala maaliin! Maali tulee! Sinne se menee, pallo on maalissa! Suomi tasoittaa pelin 3-3. Sieltähän se tuli se juoksupallo. Hän riisuu paidan pois päätään. Uskomaton ilta! Uskomaton maali Tšekkiä vastaan! Ja kuusi! Ai, mutta ei tule maalia! Sektorjuu loistavasti Sefti Kuutsi puskun. Sen olisi pitänyt mennä maaliin. Ei tule parempaa paikkaa ja Tšekkiläinen pääsee yksin ja ampuu pallon maaliin. Eihän se sinne saa mennä, mutta se menee. Siellä se on. Vai miten ikävästi tämä meni tämä peli. Tšekki tekee neljännen maalin. Tšekki... Sami Hyypiä. Sanat ovat vähissä, eikä niitä oikein meinaa tässä tulla, mutta jollain tavallahan tämä peli on käytävä kuitenkin läpi ja siihen sä pystyt tekemään sen aina tuon alan. Mitä joukkoja miettii, kun tuon tappio sinne tulee kuitenkin tuloksi? No kyllähän kaikki on tietysti alamaissa. Että ei siellä paljon kukaan mitään puhunut. Ei tietysti. Mikä hyvä mieliala tällä pelin jälkeen. Tultiin kuitenkin 3-3 hyvin ja oli paikka tehdä 4-3 siinä lopussa seuraavassa hyökkäyksessä teki maalin. Ei se hirveen hyvä. Joskus olisi kiva lähteä kentältä niin kuin hyvin mielin tällä povistelemaan. Sano se. Sä varmaan itsekin ajattelit, että olitte valmis melkein tuulettamaan sitä Suomen 4. maalia ja Tšekki kuskee pallon maaliin. Kuinka sitten tuli omaan päästä yhtäkkiä 10 sekuntia ja se oli meidän verkkoon? No joo, niille tuli nopea vastahyökkäys ja ne pelasi siihen puolen vaihdon ja se niiden hyökkää ja ovelasti jätti sen pallon. Ne se ottanut kanssa haltuun, että ne oli valmiin siinä, että se ottaa haltuun mukaan sen iholle siitä. Ja ne saatu sen mennä ja sitten pääsi läpi. Ehkä mun olisi pitänyt tehdä sitä. Mä en tiedä ovelusta ja taitoa ja niin kuin sanoin, niin varmaan sekin jo näet sen niin kuin tavallaan silmin, että siirrymme johtoon. Miten Tšekki pystyy torjumaan? Haluat ymmärtää torjua sen Kuutsin aivan raivoisan puskun? No en tiedä, se varmaan, mutta meni ihan sitä päin. Niin siinä oli sillä kyllä jonkun verran tuuriikin. Tällä hetkellä pienet yksityiskohdat muuttaa pelin kulkuun ja tänään taas kerran
puhuttiin sen näin päin, että ei voitettu, että tuli takki. Olisihan se ollut kiva ottaa 4-3 voitto lisää. Voisi olisi ollut tosi kiva. Voisi sanoa melkein, että Onnetar käänsi leveän ahterinsa meille tosiaan ihan karnealla tavalla. Merkittiinkö se toinen maali sinulle siitä kulmapotkuun ne puskusta vai ottiko se Aki vielä? Eiköhän se Akille merkitty sen. Että ei sillä ole mitään väliä, kuka ne maalit tekee, että kun menee maaliin. Että Akille se kai merkittiin. Se sai osumaan, että siinä oli mies tolopaletta. En tiedä, olisiko se saanut sitten putsattua, mutta Akin maali.